Buongiorno! Jos sä rakastat italialaista ruokaa, sun on pakko kokeilla tää melanzane alla parmigiano. Mä oon opiskellut Italia Worddivella, joten tehdään tää klassikkoruoka italiaksi. Ensin siivotetaan munakoiso, se on italiaksi la melanzane. Suolataan reilusti tanto sale kitkeryyden poistamiseksi ja annetaan olla noin puoli tuntia. Kuivataan munakoisot, paistetaan oliviöljyssä kauniin ruskeiksi. Paistaa on italiaksi frizzere. Sitten valmistetaan tomaattikastike. Ensin kuulutetaan valkosipulit. Sitten lisätään tomaattimurska, sokeri, suola ja mustapippuri. Lo zucchero, il sale e il pepe. Keitetään, bollire ja viimeistellään tuoreella basilikalla, il basilico. Sitten vaan kootaan koko komeus vuokaan. Pohjalle munakoisoa, päälle tomaattikastiketta ja paljon mozzarellaa, tanta mozzarella. Pari samanlaista kerrosta lisää ja viimeistellään parmesanilla ja basilikalla, il parmigiano e il basilico. Worddice-sovelluksen avulla on helppo opiskella ruokasanoja italiaksi ja tietty myös kaikkea muuta, mitä Italiassa voi tarvita. Puoli tuntia 180-asteisessa uunissa. Lasciala cuocere per 30 minuti. Yksinkertainen ja ihanan juustoinen ruoka on valmis. Perfetto! Buon appetito!